Filosofian näkökulmasta rasismi on huomattavasti laajempi ongelma kuin selvästi tuomittava ilmirasismi saattaa johdattaa ajattelemaan. Jopa arkiset teot ja asenteet saattaa olla rasistisia, kun niitä tarkemmin tarkastellaan. Myös näennäisen suopea suhtautuminen ihmisryhmiin saattaa olla rasistista silloin, kun ihmiset käsitetään pikemminkin taustansa tuotteiksi kuin yksilöinä. Esimerkiksi urheilussa tällaista asennetta näkyy siinä, että lähes poikkeuksista tummaihosten urheilusuorituksia selitetään vetoamalla biologisiin, geneettisiin seikkoihin, kun taas valkoihosten urheilumenestystä tavallisesti selitetään vetoamalla motivaatioon ja kovaan harjoitteluun. Filosofiasta saattaisi olla erityisesti hyötyä rasismin vastaisessa työssä, koska filosofia pystyy selkiyttämään sitä, mitä rasismi on ja miksi se on väärin.